Eihän täällä Pohjois-Karjalassa paljon muuta ole kuin mehtää, susia ja sasonia. Matka Venäjälle on Linnuntietä sellainen 20 kilometriä. Karjalan miehet on aina ollut kovia metsästäjiä. Vanhoissa taruissa metsästetään joko mehtoja tai karhuja. Mie on itse semmonen, että kuulen mieluummin yksin ja rauhassa tuolla metässä. Ja sen takia varmaan minusta tuli linnusta. Se on hieno tunne, kun pitkän lähestymisen ja ryöminen jälkeen pääsee sopivalle paikalle ampumaan sitä lintua kiväärille. Matkaa saattaa vielä olla kuitenkin useampi 100 metriä ja kohde on hyvin pieni, ei se paljon nyrkkiä isompi ole. Sen lähemmäksi tarkkaampujan toimintaa on hankala päästä metsästyksessä. Totta kai tämäkin tausta vaikutti myös siihen, että oman sotilasuran alussa pääsin kouluttamaan tarkkaampujia. Rajavartiosto on aina ollut näillä seuroilla semmoinen luonnollinen osa ympäristöä ja omassa suvussa ja kaveripiirissä on aina ollut rajavartio. Lisäksi meillä rajaseudun pojilla on aina ollut jonkinlainen kunniakysymys päästä palvelemaan rajajääkärikomppania. Siitä on monesti aika luonnollinen jatkumo lähteä sotilasuralle ja rajavartijaksi. Varsinkin näissä maastoissa linnustaessa huomasi ajan myötä ongelma hyvän ampumatuen löytämisessä. Aika hankala näissä tiheyköissä monesti makuuta päästä ampumaan. Lisäksi tämä kivääriä pitää kantaa mukana 10 kilometrien verran päivässä. Niin kuin näissä korpilaboratorioissa usein käy, niin lopulta se piti tehdä itse. Täällä oli hyvä testailla ja työkavereista oli kyllä valtava apu tuotekehityksessä. Tässä on ensimmäinen prototyyppi, mikä hitsailtiin isän kanssa autotallissa kasaan. Jossain vaiheessa huomasi, että muutkin halusi tämmöisen samanlaisen viritelmän. Ja lopulta se päätyi ihan valmiiksi tuotteeksi. Kaiken kaikkiaan näissä meidän hihnoissa yhdistyy monen ihmisen pitkä kokemus sekä metsästäjänä että sotilaana. Se tekee loistavasti kaksi asiaa. Helpottaa aseen kantamista käytännössä tilanteessa kuin tilanteessa ja hyödyntää luontaista ympäristöä tarkan laukauksen ampumisessa. Niin se syntyi se ensimmäinen 3H-hiina. Toisenlainen puuhalaaja.